tässä on Mario ja tässä on Luigi. Moro, mitäs kuuluu sinne? Mitäs Luigille kuuluu? Ihan hyvä. Onko naisia näkynyt? Ollaan niin. Prinsessa vai Daisy? Daisy. No mulla on prinsessa. Hyvin mennä. Minäkin tullut tullut rippeille. Joo, mennä. No on toi kameramieskin. Se on tota, että tykkää rankkoja. Sille pitäis vammata tuota nainen. Se on tämmönen 25-vuotias ja en mä tiedä, semmonen blondi, vaalein hiuksinen ja tota, ei oo ikinä ees halannut varmaan pustanut naistakaan tämmönen 25, niin sille vois vammata naisen tuolla kameramiehen. Joo, kyllä. Meillä on kyllä näitä naisia riittänyt vähän liikaa. Joo, vähän liikaa. Kyllä, kun ollaan supersankareita, niin ympäri maailman kun ollaan matkusteltu, niin kyllä siinä on riittänyt kaikenlaisia. Missä ois kaikissa maalaisissa, että me ollaan käyty? Kaikissa aikeissa, missä käytiin viitossa? Vaan Pariis. No ja sitten sitä nykäsin Japanissa. Joo. Kyllä. Mitenkäs japanilaiset naiset tää parislaiset eroo toisistaan? Okay. Joo, kyllä japanilaiset nyt hyviä. Joo, kyllä. Ne on silmätkin vinossa niin, että tykkää riisistä paljon. Niin. Kyllä. Niinku pampu kasvaa vinoon, kato. Niin. Ja kyllä. Ja mitäs suunnitelmia Luigilla on? Naisia metsästetään, kyllä sitä me metsästetään. Kato, meillä tulikukka tulee siitä, kun me annetaan naisille niin paljon ruusuja, kato. Niin. Näin se on, kato, ruusuja niin paljon naisille, tota, että mullakin tästä parta kasvaa, kun mä oon, kato, arjalainen supersankarimies, enkä oo tämmönen pingviini, rasselitukka, vaan me ollaan täällä märkivä Luigi. Per Luigi. Kyllä, pistäpä hyppy, paljon Luigi hyppää. Pistä hyppy, paljon menee. Luigi hyppää, Mario hyppää vähemmän, kato. Vitsi mihin Mario. Mario tykkää tästä. Luigi tykkää tästä. Joo, Mario Luigi. Mario Luigi. Arjalaisia. Pis high five. High five. Kyllä hiukset on vielä päässä. Tähän hormonilla ollaan käytetty vähän sieniä, mutta ei se haittaa. Joo, te on aina kasvanut mitä väliä. Kyllä Luigi on tämmönen rasselipoikainen Mario Karttia vääntelee. Joo. Kyllä kaahaus on niin kovaa kuule, että naiset tykkää vielä. Koko takapenkini menee vaan 4, mutta Luigi menee 5. Joo. Kyllä, tämmöstä täällä. Onko Luigilla vielä jotain sanottavaa? Ei mitään. Porossa vaiellaan ja kyllä. Vieriskelle. Kyllä semmoista joo. Ja kato, Luigilla, Marjolla on tämmönen kunta, mikäs täällä? Mitä se kameramies näyttää? Mitä se on oikein? Mikä tuli? No tulikukka! Tulikukka, joo. Mitä pusu tulikukasta? Tulikukka lenti! Tulikukka lenti! Kato tulikukka! Tuli moukari! Hei, se jäi yhä jotain. No niin, tiri! Peace, man. Peace.